täällä. Tultu nyt tänne Helsingin lentokentälle. Ja matka meni hyvin. Ja tällä hetkellä Venäjällä on laukkuja. Antoisin matka kokonaisuudessaan ja viihdyttäväkin. Ja tämä on säännön mukaan aina tätä. Mutta tosi mahtava kokemus nähdä noin asiantuntevia ihmisiä kertomassa siitä työstään oikeasti. Paljon eri näkemyksiä. Ja ainakin syvensi käsitystä Euroopan unionista. Ja päästiin niin kuin johdon tasolle ja sitten ihan sille Suomen tasolle, että Suomen edustajat, jotka yrittää saada Suomen asioita läpi, niin tavattiin heitä ja sitten tavattiin ihan komission tason vaikuttajia. Käytännön läheistä.